Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Star Citizenin maailmaan. Meillä on tänä päivänä semmoinen erikoinen tehtävä. Meillä on uusia pakettitehtäviä. Tää tulee olemaan erittäin erilainen tai erittäin haastava tai jotain. Mä en tiedä vielä mitä tää on, mutta sitä me lähdetään kokeilemaan. Elikkä homman nimi tässä pakettitehtävässä on se, että meidän pitää hakea Shadeglen Farmsilta valasta 2 kappaletta erilaisia baggageja. Nämä baggageit pitää toimittaa 2 mun muistaakseni eri mining facilityin tuolla valassa, mutta tässä on suuri mutta. Ne on erittäin räjähdysherkkiä ja saattaa olla, että saadaan turpaa ja lujaa siinä tehtävän aikana. Ja me ei saada käyttää missään kohtaa Quantum Drivea. Elikkä me joudutaan menemään niinku fyysisesti lentäen. Sekä sitten se, että mikä tässä tekee vielä sen haastavemman. Elikkä meidän pitää osata lentää tosi hienosti ja niinkun todella hyvin ja tasaisesti ja kaikkia näin, mutta kuitenkin nopeasti. Sitten meillä on semmoinen tilanne vielä tässä, että mulla on joystickit käytössä. Mä lennän ensimmäistä kertaa ikinä joystickeilla, niin tästä saattaa tulla todella haastavaa. Juna tuli just sopivasti. Niin. Katsotaan kuinka Nomad siitä suttaantuu, jotta päästäänkö Nomadilla vetämään hienosti mission vähän niin kuin alusta loppuun asti läpi. Mitäs tänne on joku jättänyt? Mikä tämä on? Wow! Hei, tämähän on siisti! Multa itse asiassa just niin puuttukin tänne. Noniin, mä otan sen matkaa siitä. Siis kun mä just niin mietin, että mulla ei ole yhtäkään multituulia, että mä en ymmärrä mihinkä ne on hävinnyt. Ne on kaikki kadonnut, niin mä ajattelin, että ei, että mä tarvitsen oikeasti multituulin. Multituulin, jotta pääsee tekemään asioita eteenpäin, ja jos pitää jotain laatikkoa kantaa, vaikka mä epäilen, että näitä laatikoita ei todellakaan voida kantaa, vaan nämä pitää niinku multituulilla kolistella, vaan nämä pitää varmaan niinku ihan oikeastikin viedä niinku ihan fyysisesti, niin. Mutta mä löysin kuitenkin tommosen siistiä, koska mulla on kaikki kadonnut. Mä en tiedä mitä. Mitä on tapahtunut? Aha, ylhäältä päin kun lähdetään täältä hallista pihalle. Ai että Nomad. Nomad on vaan niin siisti, sitä ei pääse mihinkään. Oikeesti tää on siisti laite. Mutta niin oli myöskin se Merkuri. Mä kyllä rakastuin siihen ihan täysin. Siis se oli aivan uskomattoman hienon näköinen se Merkuri. Okei, let's see. Elikkä siitä, enter pilot seat. Ja eikä siinä mitään muuta kuin joikkarit käyttöön. Mä siirrän vähän mikrofonia tästä, niin kuuluu ehkä äänet vielä. Elikkä onkos täällä... Jaa, mä voisin yhtäkkiä tankata tämän laitteen. No service required, niinpä tietysti. Pitikö se olla oikeesti? Tää on vähän välillä semmonen, että joskus tää alukseen pitää olla käynnissä ja sitten taas toisinaan ei. Ja tää on niinku... Niin, siis no service required, mutta silti kuitenkin niinku, että jos nyt kuitenkin niinku ostasit sitä... Siis mitä helvettiä? Hydrogen. Hydrogenia mä nyt olisin tarvinnut kyllä niinku... Joo, voisitko nyt vaan... Okei, pitääkö mun nyt sammuttaa tämä taas? Että mä voin nyt sitten ostaa sitä. Ei. No tämähän nyt helvetti hauskaksi menee. Come on, capacity 9. Nyt varmaan tietysti piisaakin, mutta usko, että sitä niin paljon menee. No mä en saa sitä nyt ostettua jostain kumman syystä. Ei se mitään. Otetaan tosta ja pyydetään lupaa, niin jos päästäis sitten menemään, sitten nostellaan tuolta vähän systeemeitä ja lähdetään nousemaan ilmaan. Tää on todella paljon erilainen vetää joikkarilla tää peli kuin mitä joku lentopeli tai joku semmonen. Siis tää ei toimi ihan samalla tavalla. Tai tää hotasi tässä tekee hankalaa. Tää pitäis olla itseasiassa 2 joikkarilla, niin tää voisi olla niinku parempi.
Okei, ei muuta keula sinne ja kaasua. No mä uskon, että toi hydrogen, mikä meillä on, niin se varmaan piisaa. Katotaan nyt, katotaan nyt. Thank you, and please visit again. Thank you, and please visit again. Speedy! Mut ei tää niinku siis... Tää tuntuu joystickillä yhtäkkiä ihan... Ihan oho! Nyt oli väärä nappula. Mulla on nää nappulat vielä vähän hukasin, mitä tässä oli oikeesti aika törkeä kova pindaamishomma näitten nappuloitten kanssa, jotta kuinka sai minkäkin laitettua, mutta kyllä mä uskon, että se toimii. Okei. Siitä ruvetaan etsimään sitten meidän kohdetta, eli valaa. Missähän se voisi olla? Oi että! Mähän sinne suunniteltiin poikaan kanssa, että jos pikkusen striimattaa sitä peliä. Mutta saa nyt nähdä, saa nyt nähdä. Siinä oli vähän semmoista suunnitelmaa, että jos pikkusen striimailtaisiin, mutta katsotaan nyt mihinkä ajatusmaailmaan tässä vielä päädytään, että striimataanko vai jätetäänkö striimaamatta. Okei! Siellä on backitsi. Shady Glen Farm on siitä mielestä kiva paikka, että sieltä saattaa löytää oikeasti niitä aseluuttia, jotta niinku... Tai ei sitä saata, vaan sitä löytää. Maakin oli asiasta vähän eri mieltä. Maakin mennessä, että se ei ole löytänyt ikinä tältä mitään, vaikka se on käynyt täällä monta kertaa niin meikäläisenkin suosituksesta. Ja se ei ole koskaan löytänyt täältä mitään. Ja sitten taas kun mä oon mennyt tänne, niin täällä on noin 75% varmuuden laina-aseita. Joten en tiedä mikä taika se sitten on, että toinen ei löydä millään ja sitten itse löytää niin kaikki. Okei. Ja sinne lähtee. Oho! Ei tarvinnut dikoita nyt oikeesti pudottaa. No siitä vain vähän lisää hönkää, niin päästään nopeampaan. Ainakin maahan, jos ei mitään muuta. Mä saadaan kyllä varmaan laskea tota vauhtia ehkäpä. Saisko tänne valot jostain? Saa. Oho, onpas nyt meni vähän hiljaiselle. Tää on kyllä tällä, täytyy sanoa, että tää hotasi on vähän semmonen... Oikein niinku tiedä. Wow, nyt mennään lujaa ohitte. Todella lujaa ohitte. Okei. Ei vittu, se tulikin se maa siinä pikkusen nopeampaa vastaan. Siis tota niin, okei. Ihan aina ei mene niin kuin asian ajattelin. Se ei täällä toi medical glove niin helvettiin. Miksi toi äi, no oikeesti kyllä se tietysti vähän kolahti, niin se saattaa olla, että äijän naamaa irvistää. Pannaan siitä vain joku päälle ja sitten tota niin, otetaan jonkin sorten armori. Mä uskon, että meidän kamat pysyy siellä, jos ei siellä joku tuota niin käy niitä sitä nussimassa, niin lähdetään uudestansa. Saakeli, siis mä en oikein tiedä niinku mitä siinä niinku tapahtui, että se niinku tuli niinku vähän törkeen nopeasti se maa sitten lopuksi vastahan siitä ja sitten jysähti ja kolahti ja näin, mutta hei, ei se haittaa. Ei se haittaa mitään. No niin, sitten mennään. Oli muuten tosi ärsyttävä jo näin TikTok-videolla. Ei haittaa mitään. Tota niin. Juoksemme uudemman kerran. Mä ajattelin vaan, että mä haen niinku katokaa se tankin täyteen, koska tää on tyyli, jotta tankataan alus täyteen, jos ei se muuten toimi. En mä muuten olisi näin tehnyt, mutta ajattelin vain vetää se tolleen hauskasti maahan tuohon niinku mukavahingossa. Okei, kokeillaanpa sit uudestansa. Ei, että siis oikeastaan täytyy sanoa, että tää on kieltämättä siis tän... tässä on yksi tässä hotasissa, on niinku, muuten kontrollit saa kaikki ihan okei menemään, mutta täällä on yksi sellainen pieni, mikä on todella ärsyttävä ongelma, ja se on se, että täällä on niinku... Tavallaan se, että
Siis kun hotasishan on niinku eteenpäin, taaksepäin ja keskikohta, niin tämä peli ei ymmärrä sitä keskikohtaa niin, että tavallaan että se keskikohta olisi nollapiste, vaan tämä niinku vääntää sen sillä lailla, että sun pitää niinku vetää se keppi kokonaan taakse, että se on niinku, tavallaan eteenpäin meneminen tai taaksepäin meneminen on nollilla, ja sitten pitää laittaa toi pakki erikseensä napista päälle. Se tekee tässä oikeasti vähän semmoisen, että tämä on vähän oikeasti niinku hankala käyttöinen, mutta mä uskon, että siitä nyt selvitään. Oho, aina väärä nappula, kun yrittää skannata tuota maata, niin aina tulee väärät nappulat. Ja sitten toi Space Breakin käyttö on myös semmoinen asia, mitä ei niinku vaan ihmismielellä tahdo ymmärtää, että kuinkahan sekin pitäisi tehdä. Mutta nyt rupeaa olemahan... Täällä ei niinku näe mitään. Täällä on tosi huono valaistus. Tai niinku siis totta kai aina mä joudun näille pimeille keikoille. Pannaan tosta gearit päälle ja... Landing gear engaged. Joo, rupiasko se olemaan nyt siinä niinku... likellä sillä lailla, että voi taas lähteä sinne niin kuin laskeutumaan päin. Voitais varmaan. Kokeillaanpa nyt saada sellainen hyvä laskeutuminen. Koska täällä on suhkot helppo lentää niin kuin muuten, mutta tää kaasun käyttö on aivan uskomatonta. Siis se on todella hankalaa. Niin nytkin taas yhtäkkiä aivan hulluna lähtee vetämään. Sitten nyt me joudun vaihtaa suuntaa ja nyt menemään taaksepäin, eli tähän. Ja sitten tosta näppäillään. Niin kun, onko se landing gear päällä? On. Ja nyt me joudun muistaa vaihtaa sen suunnan. Ja kun se ei näytä sitä suunnan vaihtoa tuossa ruudussa missään, niin se tekee tästä vielä niin kun astetta hankalemman. Okei, mutta siinä olisi nyt tosiaan systeemit... Päästiin perille. Vähän kauas ehkä jäi. Ehkä tähän tottuu jo näin päivänä, mutta tätä vain harjoittelee. Ehkä toivotaan, että jonain päivänä meistä tulee kunnon avaruuslentäjiä. Se vaatiisi ehkä sen toisen joikkarin, mutta kun mä en oikein tiedä jotta kun se on sitten kanssa vähän semmoinen asia, että kauanko minä tätä jaksan pelata. Ainakin tällä menolla niin kuin hyvinkin kauan. Okei, mun tavarat taisi mennä johonkin maan sisälle. Voi vittu. Täällä mitään ole. Täällä pitäisi olla se iso arkku, mutta täällä ei ole iso arkkua. Tai se näkyy tuossa 3-4 metrin päässä, mutta sitten se ei ole mitään. Voi nyt saatana. No ei se mitään, otetaan täältä uudet tavarat. Mä luulen, että täältä löytyy niitä aseita, mitä se maakikin kaipailee, että kun niitä täältä löydy, niin... Otetaan täältä sitten uudet. Se on kuitenkin täällä sisällä jotenkin lentänyt tänne se koko saatanan mysteerios. Katsotaanpas nyt. Eli ensiksi tuota merilaukku. Mua harmittaa nyt oikeastaan se kaikista eniten, että se meni se mun uusi hieno traktorpiimi, niin se meni niin kuin paskaksi. Niin se mua ehkä harmittaa tässä eniten. Come on. Eikö ole yhtäkään asella? Mitä? Ovi auki. On täällä pakko olla, eihän tää nyt on... No täskäänpä se ei ole kyllä koskaan ollut mitään. Onpa erikoista nyt. Nyt on erikoinen, nyt kyllä. Ja tästä maakin saa vähän boostia sitten siihen, että se pääsee vähän vittuilemaan. Kun ei täällä nyt sitten ollutkaan mitään. Mähän sanoin, ettei siinä mitään oo. No. Harmi. Nuo nyt kannattaa ottaa. Nuosta nyt saa 706 kappaleelta. Mulla on niitä niin paljon kerättynä, jotta. Elikkä tuosta löytyy yksi package ja tuolta toinen. Mitään muuta. Hei, on täällä yksi. Katokaas, tää on täynnä aseita. Ha! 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 Ha!
Ei täällä montaa nyt ollut, mutta oli nyt kuitenkin jotakin. Pannaan noin käsisuojat päälle. Pari asetta on. Joo. Otetaan mukaan. Ja sitten... Ai että... Mä täytyy sanoa, että kieltämättä vähän jännittää. Jännittää tämmösiä laatikoita niinku... lähtee kuljettaa, mutta... Kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Varsinkin tällä Hotasin käyttölentotaidoilla, niin vielä enemmän hirvittää. Mutta mä uskon, että me pärjätään tämän kanssa. Mä en näitä tonne koneen sisälle laita, mä laitan ne tänne, koska mulla on Gargo Bay. Ja sitten jos niinku hyvä säkä sattuu, niin mehän voidaan koittaa, me voi koittaa semmoista, että mä ostan tänne hei, tota niin, meille Gargoa. Tehdään niinku Gargo haulia tällä samalla reissulla, eli että yritetään, pitääkään tää laittaa oikein tällä Blaze-meiningillä. Okei, ainakaan vielä se ei räjähtänyt. Jeesus, tää on pimeä. Mistä saa taskulampun? Tuolta. Harmittaa kyllä oikeasti ne kamat. No ei mä nyt harmita. Siinä oli vain se hopeinen se puku. Se mua vähän harmittaa, koska mä toin sen kaukaa. Mä toin sen sieltä vankilalta. Mutta ei se nyt sillä lailla, ei se nyt vielä mua haittaa. Mä nyt pärjään ilman sitäkin. Okei, ovet auki. Mä voin käyttää sinisiä tai vaikka jotain muuta. Olihan mä nyt hopiasena jo. Se kypärä. Perkule, se kypärä mua harmittaa ehkä eniten. Koska se oli sellainen vähän erikoinen. En mä tiedä, olisiko se ollut muuta kuin muutaman satasen kypärä, mutta se oli siistin näköinen. No vähän niinku se pukukin. Olihan se nyt siisti olla niinku avaruuden robokoppi, mutta... Mutta en mä tiedä, on mitään merkitystä. Oikeastaan sä tiedä, onko niillä kamoilla nyt sillä mitään niin ihmeempää merkitystä. Okei, sitten tämä laitetaan kyytille ja sitten lähdetään. Täytyy kyllä sanoa, että jännittää. Mutta se meni sitten droppina. Näitä on tota niin muitakin tehtäviä. Mitä sä nyt teet? Laitoitko sä sen kiinni vai et? Close cargo bay. Joo. Okei, sitten lähdetään kuulkaa semmoiselle missionille, jotta nyt jännittää niinku ittiäkin. Huhhuh, nostetaan kone ilmaan, pannaan pyörä pois ja sitten mietitään, kuinka meillä on ne hommat. Olisi kiva tietää, niin kuin, että mihinkä se nyt määrittää sen, että mihinkä meidän pitää viedä nämä. Koska me ei saada käyttää kvanttumia. Että onko se tuolla alhaalla? 564 kilometriä. Joo, tosiaan mä tein tuossa niitä pakettitehtäviä ihan omalla ajallani. Niitä 8 tonnin tehtäviä, niin sitten mulle rankkaantui niin kuin... Niin kuin parempia tehtäviä. Nyt tää on niinku 10 tonnin tehtävä tämä, mutta toivottavasti näin pysy tämmöisenä, nimittäin jos 10 tonnin tehtävät on tällaisia, niin näitä ei kannata tehdä, että mieluummin tekee niitä 8 tonnin pakettitehtäviä tavallaan sen, niin kuin jos rahaa haluaa hankkia, koska tässähän ei ole niinku yhtään mitään järkiä vetää tämmöisiä tehtäviä, koska tässä ajallisesti niin kuin menee huomattavasti enemmän aikaa kuin niissä 8 tonnin pakettitehtävissä. Ja sitten kuitenkin tästä saa 2 tonnia enemmän. Mutta mä teen tämän ihan kokemuksen vuoksi ja kokeilun vuoksi. Näitä on 2 tehtävää sillä tarjolla. Niin mä en tiedä sitten, onko näissäkin periaatteessa, nämäkin rankkaantuu joksikin. Ja näin, niin. Se voi olla, että se on ihan täysin mahdollista. Mä en tiedä. Okei, katsotaanpas paljon, kun nyt on kilometriä. To drop off pointille. 460. 64. Kauan saadaan vielä lennellä. Kun se on vähän, mun täytyy sanoa, että tää on hieman hölmö tää
tää kun sä hyppäät niinku koneeseen ja rupeat kattoon, koska se näyttää tuossa takana myöskin noi laatikot, ne näkyy tuolla niinku nyt tuolla ylhäällä tällä hetkellä. Niinku se on, että sulla on ne laatikot, mitkä sun pitää jättää, ja sulla on tota, niin, ne kohteet, mitkä sun pitää viedä. Sulla on kaikki niinku samalla ruudulla pintattuna, niin se on oikeasti vähän perseestä. Koska se tekee semmoisen, että oikein niinku pitää vittu vähän miettiä, että mitä tässä nyt tehdään ja kuinka tämän kanssa nyt tehdään ja mihinkä mennään. Että se ei niinku ole kauheankaan häävisysteemi. Oi että, oli pitkä matka lentää. Siis mä luulen, että mä olen tehnyt sen muan, että mä otin tota niin väärän suunnan, koska mä lähdin tuomaan tätä pakettia ensiksi. Mulla olisi ottaa ehkä toi toinen. Ehkä pitäisi käyttää Star Mappia tai jotain muuta, mutta en mä tiedä. Ei vaan tuu käytettyä. Okei, 100 kilometriä enää baggagein droppauspisteelle matkaa. Ei paha enää alkuunkaan. Tää 100 kilometriä menee nopeasti. 20 kilometriä menee liian nopeasti. Tai no, 20 kilometriä, no en mä tiedä meneekö se liian nopeasti, mutta siinä voi yleensä käy sillä lailla, että saattaa jysähtää kyllä kenttään tällaisen. Nyt pitää vain katsoa tarkasti se, että sitten kun on 20 kilometriä jäljellä, niin sit rupee niinku hidastaa ja himmailemaan ja niinku se, että ei perseillä tämän homman kanssa niinku tippaakaan, jotta kokeillaanpas. Ei. Tän huippunopeus on 1160 tän laitteen. Se on itse asiassa ihan nopea. Tai no, en mä tiedä mikä tässä on niinku nopein. Tässä varmaan nopeampiakin vehkeitä on. Okei, siellä rupeaa olemaan. Mä veikkaan, että se on tossa niinku ton vuoriston takana se drop-off-piste. Niin otetaanpa se 20 kilometriä ja sen jälkeen ruvetaan himmaamaan niinku toden teolla. Jes, eiköhän se nyt rupee olemaan sitä luokkaa, jotta pudotellaan tosta nopeuksia tonne ja pannaan pyörät. Eikö se 400 uskalla nostaa sen nopeuden? Täällä on joku toinenkin. Täällähän on joku toinenkin. Kokeillaan ottaa samalla, jos tätä löytyisi vaikka luuttiakin, niin sekään ei haittaa yhtä. Vaikka vähän aseita maakin mieliksi. Okei, se on 8000 metriä. Korkeutta on 600. Tääkään ottaa jo pikkusen niin tarkemmin. Aita on jossain montussa, kun tää menee niin kuin miinukselle tää altimeter. Mä ajattelin, että niin kuin ollaan jännän, tai sitä altimeteri on hajalla. Okei. Mikä täällä on? Täällä on joku pelaaja. Maxi on tullut tommosella pikkukoneella tänne. Nyt kun ei sitten jysäyttäisi sitä sen pikkukonetta, niin olisi ehkä ihan hyvä. Tääkään mun dropata toi nopeutta. Mikähän mä ajaisin tän oman koneeni? Sillain niinku jonkin hyvähän paikkaan. Voisiko se olla jossain tässä? Se jäpä lähti. Ooo, se ei ollut ihan siinä. Siinä ei ollut ihan vielä paras mahdollinen paikka. Otti nimittäin vähän... Mm.
uskaltaisiko tosta laskeutua? Okei. Okay. Yes, ainakin päästiin niin kuin nyt ensimmäisen paketin vientipaikalle ja ihan niin kuin toistaiseksi ainakaan vielä ei ole paketit räjähtänyt. Se mua vähän kyllä jännittää tossa kieltämättä toi, että kun mun pitää niin kuin ottaa ja avata tää luukku, koska ne kipinöitti siellä viimeksikin ihan hulluna. Jesus saatana. Ei kipinöinyt nyt. Mikä se on? 165675. 165675. Elikkä tämä. Vittua, tämä täällä pyörii tällä. Nyt on hurjaa. Mitä tämä tuolla oikeastikin pyörii? Se oli... Oho, varovasti hei sen pöntön kanssa. Se pönttö on vaarallisen näköinen. Eikä muuta kuin siitä vain drop-offille. Ja placeataan se sinne. Sitten tuolta aseita. Ei! Se mulukku kävi sillä isolla aluksella oikeesti luuttaamassa nää tyhjäksi. Taitaa olla rahasta pulaa. No. Näistä nyt saa... Kypäristä saattaa saada. Siis kypärät saattaa yllättää välillä tosi lujaakin. Että niistä saattaa saada ihan hyväisestikin fyrkkaa. Okei. Ensimmäinen on viety. Sitten, missä meillä on seuraava drop-offi? 400, se on taas... Joo, mun olisi kannattanut yksinkertaisesti viedä toinen ensiksi, koska nyt ollaan tilanteessa, että se toinen oli niin kuin... Perkele vieköön, se toinen oli niin kuin lähempänä. No, ei se mitään. Ei se mitään. Se nyt sitten menee näin. Katsotaan nyt, jos löydetään edes jotain menetettyjen... omaisuuksien tilalle. Oi, takki kannattaa ottaa, tuon parin tonnin takki. Mä kyllä yleensäkään enää kauheasti luutin mitään, mutta kyllä mä nyt katson, jos tietysti jos paikkahan tulee, niin katon nopeasti aina, jotta mitä on, mutta en mä niinku sillä enää rupia hamstraamaan sitä tavaraa, mitä silloin aluksi, jotta kaikki mitä ikinä vaan, niin kaikki irti. Että kyllä nykyään niinku tulee katsottua se, että ihan kaikkea satanan paskaa vie tonne 18-selle, koska ne on sitten niin perseestä myinä. Okei. Ei käydä skipinoa. Tämähän tos on mitään hätä. Sitten vaan seuraavaan paikkaan, kuulkaa, 400 kilometriä ja risat. Jos tämä oli mining facility, niin kokeillaan ottaa kyyti täyteen jotain, mahdollisesti jotain raaka-ainetta. Ja kokeillaan, siis tässähän on niinku se vitsi tässä koneessa, tässähän on 24, onko se joku SCUn tavaratila, eli se ei ole paljon. Kun vertaa taas näihin koneisiin, mitä maakin on vuokrannut, niin niissä on ihan järkyttävät tilat, että niihin saa oikeasti sitä kamaa niin kuin mukahan. Näihin ei saa, tai tähän ei saa. Mutta se nyt on periaatteessa se ja sama, otanko mä tästä jotain tavaraa ja saan sitä vaikka tonnin, koska mä joudun kuitenkin menemään takaisin 18 arealle. Niin se on ihan se ja sama, otanko mä tästä jonkun kaman ja... Saan sitä sitten tonnin voittoa, kun kuitenkin pitää jotain, no en mä tiedä. Jos löytyisi jotain hyvää, maakin suositteli jotain larantineja, että larantine on niin kuin hyvää, mutta mä en näistä tiedä, kun mä en ole karkohaulia tehnyt koskaan. Jot se voisi olla niin kuin toisaalta mielenkiintoinen, että kun nyt mulla on 1,4 milliä rahaa, mähän saisin sille jo mun mielestä ostettua sen Cutlass Blackin. Cutlass Blackis on aika iso se tavaratila, että sillähän pystyy vetämään jo kargoa ja se käy vähän kaikkeen. Mutta sitten taas toisaalta mä en ehkä vielä halua ostaa toista alusta, koska mä tavallaan tykkään tästä. Tämä on mun mielestä niin kuin siisti alus siinä mielessä, että jos niin kuin miettii esimerkiksi tuota mainaushommaa tai tuota, niin silloin kun me
tehtiin se porukalla mainaus video ja se, kun me käytiin porukalla mainaamassa, niin mehän käytettiin sitä Cutlass Blackia silloin siinä. Ja mun täytyy sanoa, että jälkeenpäin, kun on kokeillut tällä, minkä muista se minerin siirtäminen on, niin sillä Cutlass Blackillä se on aivan paskaa. Siis se ramppi oli helvetin huono, sitä konetta ei tahtonut saada mihinkään niin kuin balanssiin. Mutta sitten taas toisaalta sitten miettii, että se olisi Cargo Howlingissa aivan loistava. Mehän voitaisiin periaatteessa vuokrata semmoinen kone ja kokeilla tehdä sillä Cargo Howlia. Miltä se kuulostaisi? Pistäkää kommenttia. Miltä kuulostaisi, jos otettaisiin vuokralle semmoinen kone ja tehtäisiin sillä Cargo Howlia tai joku muu vastaava semmoinen isompi kone. Ei ehkä sitä, mikä oli viimeksi se Andromeda vai mikä se oli. Mä en nimittäin henkilökohtaisesti digannut siitä. Se oli mun mielestä semmoinen vähän niin kuin, en oikein osaa sanoa. Se ei ollut niin kuin mun mielestä kiva kone. Koska sitten taas jonain kohtaa niin kuin ne koneet menee liian isoiksi ja ne menee esimerkiksi möhkäleiksi ja niillä on hankala lentää, niin kuin esimerkiksi justiin sekin, mähän lensin sillä sitten takaisin 18 areaalle sillä koneella, niin kyllä vittu se niin möhkäle oli se kone, että en ihan kauhea, ei ole mun suosikki koneisiin kyllä kuulu, jotta mieluummin tykkää tämmöistä pikkukoneista, nämä on huomattavasti hauskempia lentää. Okei, meillä rupeaa olemaan 50 kilometriä matkaa tuohon viimeiselle drop-offille, eli tää pitäisi sitten saada oikeasti pojat ja tytöt varovasti vietyä perille, että tää niinku skulais. Mä nostan vähän korkeutta, koska joudutaan taas menemään niinku pimeälle puolelle. Tääkään tosta pikkusen ottaa vauhtiakin jo pois, laskia vauhtia aika huolella ja ottaa vielä 26 kilometriä. Eikö nyt vielä uskalla päästää jotain aika hyvinkin. Okei, eli parikymmentä kilsaa. Ai että, parikymmentä kilsaa. Korkeutta ollaan 4 tonnissa tällä hetkellä. Ehkä sitäkin saisi pikkusen ottaa sitä pois. Tää kuitenkin tarkasti yrittää pitää koko aika, jottei se altimeter sitten saatana pääse yllättämään, koska sitten pituttaa kaikkia. Varsinkin niin kuin tässä kohtaa, jotta no niin, nyt rupeaa olemaan alle 10 kilometriä matkaa, niin nyt ruvetaan hirastamaan urakalla. Ja pyöräytellään toi tuohon johonkin. Mennään jotain reipasta 200 tonne määrän päähän. Helvetti, että se on tuon vuoristoakin vielä, niin se on vähän sellainen vuoristo tossa, okei. Okay. Ruvetaan olemaan niin lähellä, jotta ainakin se vuoristo ylipäästi panna renkaat alas. Landing gear engage. Ja täällä tulee vielä vettä ja räntää ja lunta ja paskaa ja kusta sekaisinsa, niin tämä on hyvinkin mielenkiintoista. Mä en oikein tiedä, miksei näille alueille saa ikinä niin kuin laskeutumislupaa. Okei, mua jännittää ihan sairaasti. Toisaalta vauhti ei ole suuri, niin ja kun pitää sen sellainen maltillisena tämän homman, niin mä uskon, että tiettäkö, kun me saadaan laskeutua siihen ilman mitään ongelmia. Vähän nostetaankin tuosta keulaa. Ai ja lyödään tassut lattiaan. Yes! Ja enkinesysteemit disabled. No niin, nyt saadaan vielä toi viimeinen package tosta pois ja toivottavasti saadaan tehtävästä rahat. Sinänsä niinku hauska tehtävä, mutta todella niinku kauan kesti tämän tehtävän tekemisessä, että siis
No, ehkä se ensimmäinen kolarikin nyt tietysti vaatii vähän sitä, että siinä meni aikaa senkin takia. Sanoin, kun tuo ramppi menee tuohon. Ihan hyvin se meni. No niin, ei muuta kuin kuulkaa päkitsi kantohon ja tynnyri kantohon ja sitten viedään se tuonne ja ostetaan kone täyteen jotain raaka-ainetta. Jos nyt löytyisi sitä maakin suosittelemaa larantineja, niin sehän olisi hieno juttu. Mutta en minä tiedä, mitä näistä löytyy. Mä en ole tosiaan tätä karkohaulia niin kuin tehnyt ikinä. Mulla on mitään hajua. Mutta niin se meinasi, että se on niin kuin semmoinen aine, mistä jää eniten niin kuin voitolle. Okei. Sitten siitä vain drop-offi. Siellä jäpä tutkii, että onko näytönjohto kiinni, kun ei tule pasianssiin saatana kuvaa aina. Okei. Noin. Ja se on hänessä. Ja digi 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 digi. Have a good one. Se oli siinä. Contract complete. Aivan mahtavaa. 10 000 sai rahaa siitä. Kauhea lentäminen ja työ ja tuska ja sai 10 000 fyrkkaa. Okei, sitten katsotaan täältä Trading Nomadi. Ja mitä tätä löytyy? Larantinea. Sitähän se maakin sanoi, että sitä ostetaan. 60 000. Jeesus. Ei muuta kuin laitahan kyyttiin. 60 000 larantinet. Toivottavasti saadaan 30 000 takaisin. Sitten saadaankin lähteä 18:lle ja nyt on niin kallis kyyti, että nyt ei saa tapahtua mitään ihmeellistä. Kuitenkin joku vittu ampuu mut alas saman tien, jos se katsoo. Vittu, sulla on karko kyytis. Ollaan hupiukkoja ja ammutaan se alas. Ei, mua ei saa ammuttua alas. Mä oon nopea. Mä nyt kierrän kuitenkin, että jostko ei tätä mitään löydy. Me lähdetään helvettiin. Lähdetään oikeasti katsomaan, paljonko me tienataan rahaa tolla karkolla. 60 000. Jeesus, meni rahaa. Siis oli kallista. En mä tiedä siis, onko tässä jotain päiväkohtaisia hintamuutoksia tai jotain vastaavaa semmoista, että onko niinku mahdollisuus niin kuin saada halvemmalla tiettyinä päivinä tietyistä paikoista tai jotain muuta vastaavaa. Siellä on, kuulkaa, karkoa kyytti täynnä. Ei muuta kuin close cargo pees lentää kaikki, sieltä jokin hevon kuuseen. Saatana, ne on siellä. Sitten vaan enter shippia takaisin 18:lle. Ja nyt saadaan käyttää kvanttumia, ei tarvitse lentää 200 000 kilometriä. Tolla tyylillä, kuinka nyt on lennelty. Ai että. Ei muuta kuin vehkehe käyntihin ja sitten lähdetään. Mihinkähän oot kuule menossa? Oi, katokaa nyt. Siellä on, kuulkaa, päkitsit. Vittu. Mä epäilen, että nyt tulee rahaa. Aivan hulluna. Aivan. Hei, se on 3 lootaa vaille täys sette. Okei, ja sitten seuraavaksi sitten Area 18. Ja lähdetään laskeutumaan sinne. Quantum travel complete. Ei hyvään paikkaan, että olisi se. Onko? Onko se laskeutumisalusta? Just tossa, vittu, sehän on tossa ihan niinku, että tarvitsee kääntää koko kone toistepäin. Ai että, aivan ihanaa. Otetaan toi pois ja käännetään kone ja lähdetään sitten laskeutumaan. Ja sitten kun rupeaa tuolla näkymähän, että Comstationille pääsee, niin. Pyydetään laskeutumislupa. Sikäli mikäli, jos se toimii. Siis se on ollut kans nyt tänä päivänä ja okei. Okay. Please contact ATC to land. Herra Jumala, se toimi kerrasta. Aivan mahtavaa. Elikkä tuonne. Renkaakki saadaan laittaa alas. Tai renkaat. Ei tässä ole renkaat. Tässä on tassut.
Mun oli eilen tosi hankala laskeutua, kun mä en tiedä oikein, mä tulin niin omituisesta suunnasta, että se tota niin, se ei antanut mun tulla lähellekään tätä Space Stationia, vaan se tota niin heitti tätä Restricted Areaa ja käänti mut niinku jollain autopilotilla vittu. Mä olin, että ei, miten mä vittu ikinä voin päästä enää niinku kämpille, jotta eihän tää nyt toimi ollenkaan. Tosta käännetään noin, sitten mennään vähän tossa suunnassa ja sitten vähän joudun kurkistamaan tästä näin, että pääsenkö siitä sisälle. Pääsen hyvinkin, mennään sinne. Näin, ja sitten vielä vähän ja vielä ehkä semisti ja sitten nostetaan keula tosta noin ja lasketaan kone sinne. Näin, täydellistä. Siis kerta kaikkiaan upea. Näin nämä hommat hoidetaan. Nostetaan vielä keula nollalle, jottei se sukella sinne keula erällä. Täytyy sanoa, että tästä tuli 100 kertaa hauskempaa niin kuin tuolla joikkarilla. Sinänsä vaikka tää on ollut törkeen hauskaa niin kuin muutenkin, mutta tuolla joikkarilla tää parani niin kuin aivan törkeästi. Siis vielä se, että kun olisi niin kuin 2 joikkaria, eikä vaan toinen toi hotasi, niin tää toimisi vielä paremmin. Ai että, nyt kuulkaa, käydään kattoo, meillä on 60 tonnin satsi, että mitä me jäädään voitolle siitä, koska me voidaan jäädä sitä voitolle oikeasti tosi hyvinkin. Tai no en mä tiedä. Onhan se siinä mielessä, että jos niinku miettii esimerkiksi, että käy tekemään sieltä pakettitehtäviä, ja jos sä saat niistä 8 tonnia rahaa, otat kuorman täyteen ja tuot tänne ja saat niistä vaikka 5 tonnia, niin onhan se nyt silloin jo niinku periaatteessa 13 tonnin reissu plus luutit, jotta... Niin. Hissi joo. No niin, ja sitten ruvetaan saapumaan tänne kauniiseen kaupunkiin. Oi. Vaikka niinku Horizon oli hieno paikka ja moni muukin paikka on ollut tosi hieno, niin kyllä se kuitenkin se on se mesta, mistä itse dikkaan, niin se on tää. Ehkä se on se, että tää oli se eka mesta, mihinkä niinku ikinä tuli, mutta en mä tiedä. Tää jotenkin vaan tuntuu tosi hyvälle paikalle. Okei, sitten lätkästään tuonne. Mä en oikein tiedä, missä mun pitää myydä ne, että onko se trading center vai onko se sitten se admini. Katsotaanpa, mihinkä, mitä tota niin, katsotaan vaikka molemmat, jotta onko niiden niinku, ottaako ne yleensäkään vastahan. Katsotaan tää trade developmentti ensiksi. Ovi auki, saatana. Eli 60 tonnia maksu kamat, ja mitä niistä saadaan? Select location, nomadi, ja Larantinea. Ei ku, sell. Nomad, Larantine, 66 tonnia saa. Eli 6 tonnia niinku voittoa tuolla. Käydäs kattoos vielä se admini, paljonko se admini antaa. Antaako se mitään? No periaatteessa 6 tonnia voittoa, niin se on vähän siinä ja siinä, kannattaako tehdä. Riskit on suuremmat, hävitä, jos joku jysäyttää koneen alas. Mutta en tiedä. Katsotaan vielä piruttaessa tää, ottaako tää edes vastaan, mä en tiedä. Selli, location, nomad ja... Se ei edes ota vastaan, eli joudutaan myymään noin larantinet sinne toiseen paikkaan. Mutta niinku joo, ihan sillain niinku... Tietysti jos kokeilis haulata vaan niinku jollain koneella niinku huomattavasti isompia satseja, niin se voisi olla ehkä järkevämpää. Niinku tähän Garko-haulihin. Joten miettii sitä, että jos esimerkiksi niinku vuokraa isomman koneen,
niin jäähän siitä nyt, jäädään tästä itse asiassa 7 000 voitolle. Näin pienellä koneella, niin onhan tää nyt ihan hyvä. Onhan toi nyt ihan hyvä siinä mielessä, tosi pienellä koneella 7 000 voitolle, niin eihän tossa niinku voi... Ei, toihan on oikeesti ihan hyvä homma. Mutta nyt, kuulkaa, lakki käteen, meikäläinen kiittää, kuittaa, kiitos, että olette mukana tsiikaamassa jälleen kerran tätä. Muuta te ette tukkaan näkemään. Mä pelaan nyt vain tätä, koska mä olen ihan koukussa tähän. Ei paljon kiinnosta oikeasti mikään muu peli. Se on niinku, te tiedätte sen, kun se hetki tulee, että te oikeasti niinku jostain koukuttuu, niin se on silloin se, eikä sille voi mitään. Se on turha yrittää lähteä vetämään mitään, mikä ei kiinnosta. Ja sitten kuitenkin se, että tässä pelissä on koko ajan tulee uusia asioita ja uusia juttuja ja niinku sillain niinku itselle tosi mielenkiintoisia hommia, niin ei viitti lähteä niinku oikeasti johonkin farmimaailmaankaan kyntämähän peltoa, koska sen tietää, että se ei johda mihinkään, eikä se ole koskaan johtanutkaan. Se johtaa siihen, että kynnön jälkeen kylvetään ja sen jälkeen puidahan ja aloitetaan sama paska alusta. Niin tässä on kuitenkin erilaisia hommia. Mutta nyt kiitoksia kaikille. Muistakaa tilata kanava sekä peukuttaa videoon. I'm out. Moi!